can't touch this. You can't touch this. You can't touch this. Tosi awkwardia. Tulee kaikki. Älä nyt naurata. Anteeksi. Sori. Tulee downvoteja. Moi ja tervetuloa Cocktailin pariin taas. Meidän tämän toinen osio on Suskun kanssa täällä. Hei vaan. Hei. Niin, yksi shotti ei sitä nyt. Aloitetaan vasta iloisiksi. Hei. Tehdään tämmönen drinkki. Tämä oli Antti Oulusta drinkille, mitä Invisible Touch. Ja me päätän tehdä se nyt, koska meillä on aineet siihen. Ja Sarki katsoi, että wow, tää on sininen drinkki. Niin, sininen on hyvä. Niin, ruvetaan tekemään. Tässä on osittain shakeattu juoma, osittain rakennettu juoma. Ja kolme raaka-ainetta. Blue kurekau. Sinistä kurakau. Tää on se siljalainen, laivojen kestosuosikki. Sitten ehkä vähän harvinaisempi, kaikkien tuntema, Parfait Amour. Mutta tosi vähän missään baarissa et sä löydä tämmöstä enää. Tää on kans semmonen laivalikööri, voisin melkein väittää. Ja sitten limemehua, juuri tuore puristettua. Tässä on semmonen ehkä vaniljainen. Se mistä? On, totta. Semmonen kermanen vaniljainen tuoksu. Ja aloitetaan sillä, että täytetään meidän lasi jäämurskalla. Ei, tässä ei jaeta tyylipisteitä. Mutta onneksi sä teet sen ekaan. Mä tiedän, mitä mä teen. No. Sä oot se ammattilainen ja mä oon se oppipoika. Oppipoika? Oppityttö. No, oot semmoista kuin oppityttö. No, kisälli. Sä oletat just sukupuolia. Hirveä ihminen. Mä tiedän. Hirveä ihmis oletettu. Hei. Eli 3 senttiä blue curacao. Tämä alku siis shakeataan. Siis mikä alku shakeataan? Shakeataan eka. Ja sitten vasta. Ja laitetaan tähän shakeriin näin. Joo, eli siis 3. 3 senttiä, siinä on 3 viiva. Muista, 1-1-1. Yes, I know. Otkaa tää sinne kirkkaaseen sekoitusvesi. Kiitos. Sitten limemehua 2 senttilitraa. No hyvän näköinen tuli jo. Tämä on esteettistä jo tässä vaiheessa. Siis 2 oli nyt. 2. 1. Mikä nyt on? Mä en tiedä. Sun tänne lasit menee, kato, niin. Toisiinsa. Ja sit shakeataan. Siis tämä? Tämä shakeataan nyt alkuun. Okei. Okay. Saanko mä katsoa, kun sä seikkaat? Sen verran, että niin kuin näin, että se on sua, jos yhtään roiskuu, niin se roiskuu sun naamalle. Joo. What she said. Semmoinen hyvä aika, mutta... Joo. Se on hyvä. Sitten napauta siihen, mistä se alkaa, se lasi. Noin. Ja sitten tämä liuos siivilöidään. Lasi. Siis tää on tämmönen smurfin sininen, ihana. Tää on tässä shakeri, tai siis ton... No vaikka pitää, joo, etäin pitää. Sitten 3 senttiä Parfait Amouria. Päälle. Hienon näkö. On. Katsotaan silleen, tää on semmonen siis, mitä mä en voi tilata missään. No laivalla. Niin. Sillä on. Eli tämmönen koti. Koti.
kotibileitten katseiden käänteen. Kaksi limeä lohkoa ja kohisteeksi vielä. Muuttuu tuommoista tosi tumman syvän siniseksi hetken kuluttua. Ja siitä. Ja se saa tarkoitus juoda silleen, että niinku juodaan niinku kerroksia. Että niinku aloittaa pinnalla ja mennään näin ylöspäin. Joo. Tässä on nyt yksi Invisible Touch. Hienon näkön. Invisible Touch. Sori, älä vaan koske. Ei mitään, kippis. Kippis. Tosi vaniljainen. Semmoinen root beer. Siis semmoinen vaniljaisen limeläinen, hyvin raikas. Mulla tulee heti mieleen semmoinen, tai cream soda. Cream soda itse asiassa lähempänä. Mm. Jotuks kai juon? Kannattaisiko juo? Hyvää tavaraa. Hyvää. Mm-hmm. Et ei semmoista sellaista makeeta, vaan sellaista raikasta. Tämä on mulle aika makea kyllä. Mut silleen, kun se, limemehu on tässä hyvä niin, leikkaa. Mutta se vanilja tulee vasta niin kuin jälkimakuna. Plus kun tämä jäämurskaa tämä sulaa tässä niin kuin suhteellisen nopeasti, niin sitten tulee vähän se vesiliukenemista, että se ei ole ihan niin, ei ole ihan niin, niin imelää koko juomalla. Visuaalisesti kyllä mä annan täydet pisteet. Tämä on tosi hauska. Tämä on kyllä kivan näköinen. Smurfi. Plus tämä on kyllä mieto juoma. Siis tässä on kaksi likööriä tässä, mitä sä... No 24 ja 30 pinnoja. No joo, mutta kuitenkin. Hei, kiitoksia sinne Ouluun. Tämä oli hyvä. Katsotaan mitä seuraavaksi. Kiitos sinulle. Jaksoit olla mukana taas kahden rinkin verran. Kiitos. Kiitos.